Sonic the Hedgehog 2 on jatkoa vuonna 2020 ilmestyneelle ykkösosalle ja sattuu olemaan saman tekijäporukan käsialaa sekä sisältää hyvin pitkälti myös tutun näyttelijäporukankin. Sen kummemmat kertaukset lienevät tällä kertaa turhia, joten mennään suoraan asiaan. Leffan tapahtumat saavat alkunsa suunnilleen 8 kuukautta ensimmäisen leffan jälkeen, kun Sonic asettui Wachowskien kanssa asumaan Green Hillsiin. Sonic haluaisi kuitenkin käyttää voimiaan hyvään, ja hän tekeekin kaikkensa saavuttaakseen supersankarin roolin, joskin melko katastrofaalisin seurauksin. Isäntäperheen lähtiessä hääjuhliin Havaijille paljastuukin, että Robotnik on onnistunut pakenemaan sieniplaneetalta, minne hänet karkotettiin edellisen leffan lopussa. Tällä kertaa hän ei kuitenkaan ole yksin, ja avuksi onkin saapunut vähäälyinen, mutta voimakas Knuckles, joka myöskin kantaa kaunaa Sonicia kohtaan. Heidän tavoitteenaan on löytää muinainen jalokivi, joka sallisi sen hallitsijalle kyvyn muokata todellisuutta tahtonsa mukaan. Robotnikilla on tosin omat juonensa jalokiven suhteen, jotka eivät mene täysin yksi yhteen Knucklesin tavoitteiden kanssa. Sonicia auttamaan ilmestyy myös tätä kovasti ihaileva Tails, ja näin näiden kahden olisi tarkoitus seikkailla pitkin maita ja mantuja, päästäkseen jalokiven luokse ennen kuin pahiskaksikko ehtii saamaan sen itselleen. Paramount selkeästi halusi tehdä tämän nopeasti, sillä jatko-osa julkistettiin vain muutama kuukausi ensimmäisen osan julkaisun jälkeen. Pandemia oli tietysti suuri riesa tässä vaiheessa, joten kuvaukset päästiin aloittamaan vasta keväällä 2021, ja lopulta leffa julkaistiin kaiken kansan nähtäville huhtikuussa 2022. Tuota ajankohtaa odotin suuresti, sillä mä olin erittäin innoissani jo ensimmäisen trailerin nähtyäni. Ainakin sen perusteella näytti, että kaikki se, mitä odotin näkeväni ensimmäisessä elokuvassa, olisi läsnä tässä, ja ainoa asia, mitä osasin toivoa, oli se, että elokuva pystyisi tuomaan nämä elementit onnistuneesti valkokankaalle. Menin sitten katsomaan tätä tyttöystäväni kanssa jo ensiltä viikonloppuna, ja vaikka hän itse ei tästä välittänytkään, mä olin ällikällä lyöty. Sonic the Hedgehog 2 ei ole suinkaan täydellinen, mutta siitä huolimatta kaikin mahdollisin tavoin parempi elokuva kuin edeltäjänsä. Ensi minuuteista lähtien näkee esimerkiksi sen, että se näyttää paremmalta, eikä edes vähäkään. Leffon budjetti ei ole paljoa edeltäjänsä suurempi, mutta efektit ovat paljon viimeistellympiä ja nämä toimintakohtaukset ovatkin silkkaa silmänkarkkia. Sonic, Tails ja Knuckles ovat hekin upeasti toteutettuja ja sulautuvat taustaankin erittäin hyvin ilman, että tietokoneefektit hyppisivät liikaa silmille. Toki erityisesti leffan kliimaksi on pelkkää räikeää efektisirkusta, mutta kyseessä on niin viihdyttävä lopputaistelu, että en antanut sen haitata lainkaan. Tarinakin pistää vihdoin kakkosvaihteen silmään ja on nyt sisällöltään suurempi ja monipuolisempi kuin edeltäjänsä. Saamme vihdoinkin enemmän tietoa Sonicin menneisyydestä sekä hänen kotimaailmastaan, mikä jäi ykkösosasta puuttumaan lähes täysin. Nyt mennään myös kauemmas aiemman elokuvan Road Trip-teemasta, ja Sonic 2 onkin lähempänä aarteen metsästystoimintakomediaa, jossa tapahtumaympäristöt ovat monipuolisempia ja toimintakaan ei tunnu enää niin rajalliselta. Jotkut tarinan hetkistä jäävät toki harmillisen pinnallisiksi. Esimerkiksi Sonicin tarve olla supersankari tai Tailsin suuri ihailu Sonicia kohtaan, joita olisi voinut avata ehkä hiukan enemmänkin. Mutta niitä ei sentään jätetä täysin huomioimattakaan ja ne toimivatkin tällä kertaa ihan välttävällä tasolla. Leffa on myös melkein puoli tuntia pitempi kuin edeltäjänsä, joka tuo mukanaan enemmän ruutuaikaa hahmoille, hiukan rauhallisemman etenemisen, mutta valitettavasti myös muutaman täysin tarpeettoman kohtauksen lisää. Varsinkin se naurettavan pitkä ja irralliselta tuntuva hääkohtaus, jossa seurataan täysin yhdentekeviä hahmoja, sekä se yliampuva tanssikohtaus vuoristossa. Hääkohtaus erityisesti oli kokonaisuudessaan todella hämmentävä. En usko, että kukaan Sonic-leffaa katsomaan tullut olisi jäänyt kaipaamaan sivuhahmojen ympärille kyhättyä toimintakohtausta, joka tuntuu täysin toisesta elokuvasta repäistyltä ja joka ei ole edes kovin koomista katsottavaakaan. Komediasta puheen ollen, vitsit ovat jälleen jaettu melko tasaisesti hitteihin ja täysiin huteihin. Suurin osa vitseistä luottaa ikävä kyllä pelkkiin popkulttuuriviittauksiin ja niiden määrä onkin suorastaan naurettava. Sonic laukoo niitä kuin Deadpool-konsanaan jopa ärsyttävyyteen asti, koska kaikki niistä eivät todellakaan naurata. Mutta sitten kun leffa osaa olla hauska, niin siellä on useitakin vitsejä, jotka nostavat hymyn huulille ja muutamia, jotka saavat oikeasti nauramaankin.
Sekin on jo muutaman kerran enemmän kuin edellisessä elokuvassa. Ja kuten aiemmin sanoinkin, näyttelijäporukka on pääosin täynnä pelkkiä tuttuja kasvoja edellisestä elokuvasta. Ben Schwartz on edelleenkin nappivalinta Sonicksi, ja Colin O'Shaughnessy on loistava Tailsina, vaikka hahmo itsessään onkin melko ohueksi kirjoitettu. Ihmishahmot ovat tällä kertaa vain ihan ok. James Marsden tekee hyvin pitkälti samaa kuin edellisessäkin leffassa, samoin kuin muutkin nimeltä mainitsemattomat sivuhahmot, sillä sieltä ei nouse kukaan erityisemmin esillekään. Jim Carrey vetää entistä överimmäksi Robotnikkina, ja on ilo nähdä hänet taas näinkin energisenä. Minua jäi vain harmittamaan se, että hänen kohtalonsa jätetään melko epäselväksi leffan lopussa. Asiaa ei helpota myöskään se, että Carrey on ehtinyt uhkailemaan jo eläköitymisellään, joten tulemmeko saamaan hahmolle kunnon lopetusta lainkaan. Aika näyttää. Mutta muut sikseen, shown varastaa ehdottomasti Idris Elba Knucklesina, sillä hän oli silkkaa täydellisyyttä. En tiennyt aiemmin Knucklesista paljoa mitään, mutta tän leffan myötä hänestä on tullut yksi mun lempi Sonic-hahmoista. Hänellä on elokuvan paras hahmoarkki, hän on hauskin ja kiinnostavin kaikista hahmoista. Pelkästään Knucklesin takia olen valmis antamaan yhden tähden lisää kokonaisarvosanaan. Vielä jos Amy esiteltäisiin jatko-osassa, niin sitten olisi koko kööri kasassa. Toivossa on ainakin hyvä elää. En osaa tästä muuta sanoa ja siksi tämä video onkin tavanomaista lyhyempi. Selkeistä ongelmistaan huolimatta, Sonic 2 tekee kaiken paremmin kuin edeltäjänsä, tarjoten niin pelisarjan faneille kuin normikatsojillekin jotain, ja onkin pelkästään näillä meriteillä ehdottomasti paras pelifilmatisointi, mitä olen tähän mennessä nähnyt, enkä voi muuta kuin suositella sen katsomista. Tämä oli muuten toinen kerta ikinä, kun kuulen yleisön taputtavan leffan jälkeen. Ensi kertaa pääsin kokemaan tätä ittiä katsoessa vuonna 2017, eli tätä ei todellakaan tapahdu hirmu usein. Yleisössä oli selkeästi useita Sonic-faneja ja viimeistään siinä vaiheessa, kun muutamat heistä haukkoivat äänekkäästi happea lopputekstien jälkeen nähtävän kohtauksen aikana, olin varma siitä, että tämä oli heille unelmien täyttymys. Leffa myös tuotti enemmän rahaa kuin edeltäjänsä, joten on siis selvää, että kolmas elokuva on väistämätön ja jota minäkin jään tämän jälkeen odottamaan suurella innolla. Sitä ja myös Knucklesin ympärille tehtyä spin-off-tv-sarjaa. Niitä odotellessa, tykätkää jos nautitte ja tilatkaa jos haluatte lisää. Ja seuraavalla kerralla me juhlitaan vihdoinkin mun kanavan 10-vuotista taivalta, kun teen jotain, joka aikoinaan järjestämässäni äänestyksessä sai valtaosan äänistä. Ja minä pahoin pelkäsinkin, että tässä kävisi näin. Kiitos ja näkemiin.